Niin kuin hieman aikaisemmin totesin, niin Jehovan todistajien kanssa voi olla vaikea keskustella sen takia, että heidän ajatuksissaan se viimekätinen auktoriteetti Raamatun tulkinnassa on aina se, mitä järjestö sanoo. Ja tietysti herää kysymystä, mikä tällaisen ajattelun perustus on. He itse perustelee sitä vetoamalla Raamattuun Matteuksen evankeliumin luvussa 24 Jeesuksen öljyvuoren puheiseen ja siellä olevaan vertaukseen uskollisesta ja ymmärtäväisestä palvelijasta tai uskollinen ja ymmärtäväinen orja, niin kuin heidän Uuden maailman käännöksen sanoo. Ja mä luen, mitä Uuden maailman käännös sanoo tästä ja kuinka se on käännetty Uuden maailman käännöksessä ja sitten selitän, että miten Jehovan todistaja tulkitsee tämän jakeen, koska näissä jakeissa on nyt se raamatullis-teologinen perustelu Jehovan todistajille, miksi järjestöllä on niin absoluuttinen asema heidän ajattelussaan. Matteuksen evankeliumin luku 24 jakeesta 45, siis Uuden maailman käännöksen mukaan, sanotaan näin. Kuka oikeastaan on se uskollinen ja ymmärtäväinen orja, jonka hänen isäntänsä on asettanut huolehtimaan palvelusväestään, antamaan heille heidän ruokansa oikeaan aikaan? Onnellinen on tuo orja, jos hänen isäntänsä saapuessaan tapaa hänet näin tekemästä. Totisesti minä sanon teille, hän asettaa hänet kaiken omaisuutensa hoitajaksi. Vartiotorin seura tulkitsee nämä jakeet nyt noin niin kuin tämmöisen moottorisahan versiona lyhyesti niin seuraavalla tavalla. Uskollinen orja siis tunnistettiin silloin, kun Herra, isäntä, saapui ja tapasi tämän palvelijan antamassa ruokaa oikea-aikaisesti palvelusväelle. Jehovan todistajien opin mukaan isäntä, siis Kristus, saapui, teki paruusia, näkymättömän tulemisen vuonna 1914. Ja he kysyvät, löysikö hän silloin tämmöisen uskollisen ymmärtäväisen orjan jakamassa huonekunnalle ruokaa? Kyllä hän löysi. Hän löysi Charles Taze Russellin, joka oli liikkeen perustaja, hän oli tämä uskollinen ja ymmärtäväinen orja vuosien ajan yksilönä. Myöhemmin sitten se oppi muuttui käsittämään koko järjestön. Toisin sanoen, isäntä saapui 1914, löysi palvelijan ja, kuinka täällä sanotaan, totisesti minä sanon teille, hän asettaa hänet kaiken omaisuutensa hoitajaksi. Näin ollen, kun Jeesus 1914 tuli, löysi Vartiotorin seuran tai Russellin silloin, niin Herra on asettanut tämän järjestön kaiken maanpäällisen omaisuutensa hoitajaksi. Ja tämän takia kaikessa Jehovan todistajien opillisessa ajattelussa järjestö edustaa isäntänsä asioita maan päällä absoluuttisesti niin, että se mitä järjestö sanoo, se on käytännössä se, miten Jehovan todistaja on velvoitettu asioista ajattelemaan ja uskomaan. Ja se perustellaan tällä Matteuksen evankeliumin luvulla 24 jakeesta 45-47 opilla uskollisesta ja ymmärtäväistä orjasta. Mä kutsun tätä Jehovan todistajan ajattelussa kaikkien oppien äidiksi, koska viime kädessä kaikki keskustelu palautuu aina siihen, mitä järjestö on jostakin asiasta sanonut.